Tässä ihanassa valkoisessa puutalossa sijaitsee hius- ja kauneudenhoitoalan toimipiste ja nyt me esitellään se teille. Opiskelijoiden sisäänkäynti on sisäpihan kautta ja asiakkaat tulevat kadun puolelta. Tätä käytävää pitkin päästään tuohon portaiden kohdalle, mistä pääsee yläkertaan, ja sitten tässä on ovi, josta pääsee opettajahuoneeseen, ja täällä työsalissa on hiuspuolen opiskelijat, jotka palvelee asiakkaita ja tekee harjoitustöitä. Ja täällä on sitten tämmöinen YTO-luokka, mihin ensimmäisenä koulupäivänä sitten kokoonnutaan. Ja täällä alakerrassa opiskelee ensimmäisen vuoden hiusopiskelijat. Eteisestä oikealle meiltä löytyy täältä kosmetologian työsali. Täältä yläkerrasta meiltä löytyy opiskelutila. Sitten tuolta peremmältä meillä löytyy pukuhuone. Ja sitten meillä on tuolla opiskelijoiden oma taukotupa, missä löytyy sohvia. Ja sitten täällä voi opiskella. Tässä oli toimipisteemme. Tervetuloa opiskelemaan!